ensimmäinen striimiesityminen koskaan on luvassa. Täällä pelataan paikalliskorttihuoneessa 3 tunnin striimi 1-3 Texas Hold'em bombotella. Joka kierroksella pelataan yksi omaa käsikys, mennään suoraan flopille, vaikka laittaa $5. Fiilis aika korkealla, pelit mennyt ihan uskomattoman hyvin viime aikoina. Ja saanut hyvin unta tänä yönä, just tullut salilta, uinu, ottanut pikku päikkärit, syönyt hyvin. Ja lähdetään pelaamaan paras pokeri tänään, mitä pystyy. Pelinä on siis tänään 1-3 Texas Hold'em 150-600 dollarin sisäänostoilla. Niin sanottu match the stack-sääntö on käytössä. Eli heti kun säkkikota alkaa kasvaa, niin kuka vaan voi ostaa niin paljon chippejä kuin pöydän chipleaderillä on. Ja säkkikota alkaa kasvaa aika tasaisesti tämän striimin edetessä. Ja ihan ensimmäisessä kädessä, mitä me katsotaan, mihin me tässä striimissä osallistutaan, se tulee noin tunnin pelaamisen jälkeen. Ja tässä kädessä tulee myöhäisestä positiosta avaus $15. Ja meillä on 97 suitti. Pienessä blindissa mä päätän 3-betata 65 dollariin. Ja tämän jälkeen tää alkuperäinen reissaaja kippaa. Tässä kädessä ei ole muuta mielenkiintoista kuin se, että välillä on hyvä 3-betata myös tämmöisellä käsillä ennen floppia. Lähinnä kahdesta syystä. Ensinnäkin meillä on aika tiukka imago tällä hetkellä, joten tämä reissu näyttää vaan todella vahvalta. Tosi usein me voitetaan toi 15 alaa plus blindit ilman minkäänlaista vastarintaa, eli me tehdään yli 20 suorilta. Ja silloin kun me saadaan vastarintaa, niin meidän käsi pelaa tosi naamioituneesti. Eli me voidaan jatkaa aggressiota korkean kortin flopeilla, sekä jos floppi on esimerkiksi 9-7-8, niin meillä ei ole automaattisesti sormi suussa, vaan me voidaan silloin tällöin lyödä myös tällaisiin floppeihin. Kakkoskädessä on käynnissä $6 live. Tätä seuraa 2 maksua aikaisesta positiosta. Ja meillä on tässä GT-padat, ja mä päätän läimästä tän $50. Jälkikäteen katsottuna tää on aika härski sizing. Me ei olla ihan niin syvinä, että tarvitsisi olla ihan noin laaja. Eli 35-40 alaa riittää tässä aivan mainiosti. Me saadaan 1 maksu aikaisesta positiosta, mennään 200 flopille ja potissa on $116. Floppiin tulee S-jätkä-7 ruutuvärivedolla. Ehdottomasti me halutaan lyödä. Meillä on tähän pelkästään rouva high ja tosi usein kun me korotaan aina floppia, niin tää osuu hyvin niihin mahdollisiin kortteihin, mitä meillä voi olla. So raise. Yeah, there he goes. He makes the move right away. Goes for a check raise. Feels his kicker's probably best. Wet board with 2 diamonds and a couple of straight draws out. Meidän vastustaja vähän yllättäen reissaa $100. Ja mun todella tekis mieli 3-betata tää floppi, koska meillä on kaikki mahdolliset vahvat kädet tähän floppiin. Meillä on kaikki S-t, meillä on kaikki jätkät, meillä on kaikki AJ-t, meillä on AK-t. Meidän vastustaja ainoastaan makso ennen floppia ja sen jälkeen makso vieminen korotuksen. Mutta meillä ei ole tarpeeksi rahaa meidän stackissä. Meidän vastustaja vaan ei tuu kippaamaan S-ää, ihan sama mitä me tässä tehdään. Jos me oltais syvempänä, niin mä tykkäisin tässä aika usein maksusta. Tämä voisi olla yksi hyvä bluffimahdollisuus. Mutta tää potti päätyi meidän vastustajalle. Täsmälleen seuraavassa kädessä on taas käynnissä $6 live. Aikaisempi vastustaja viime potista limppaa sisään. Me 10-9 padoilla reissataan $30, jonka jälkeen pelaaja meidän vasemmalta puolelta reissaa tosi pienesti $70. Ja meidän vastustaja aloitti tämän käden ainoastaan 175 taalaa syvällä, eli silloin enää noin $100 stackissä. Mä en todellakaan hirveästi tykkää tästä tilanteesta.
mutta on niin pieni kolmebetti. Ja me ollaan live-streamissä, joten meidän vastuilta voi löytyä tästä vaikka sorsat. Joten mä maksan 40 lisää ja me mennään kahdestaan flopille. Potti on paisunut jo yli $150 ja meidän vastaajalla on ainoastaan $100 stackissa. Floppi on 570. Meidän vastustaja välittömästi työntää stackin keskelle. Me tietenkään ei tässä olla koskaan kippaamassa, kun me flopataan kärkipari. Tää ei ole mikään maailman ihanin paikka, mutta ehdottomasti me maksetaan tää. Meidän vastaaja kysyy, halutaanko mennä tää kerran, kahdesti, mielekkään molemmat. Meidän vastaaja haluaa mennä tää kahdesti. Ja se on tosi hyvä uutinen, että meillä on sorsat vastassa, koska niillä ei kovin paljon prosentteja meitä vastaan ole. Oh, that could have gone twice. Club. Oh, flush draw. Yeah, he gets there with the club. Saved with the backdoor flush draw. Whoa. Valitettavasti me lopulta jaetaan tää potti, sillä Vihu saa toisen pöytään takaven värin. Mutta me saatiin tässä potissa merit sisään reiluna ennakkosuosikkina, joten voidaan taputtaa itseämme olkapäälle. Tämä seuraava potti on niin kutsuttu Omaha Bombotti. Eli kaikki meistä laittaa $5 pottiin ja me mennään suoraan flopille, katsomatta kortteja. Kaikki saa siis 4 korttia. Let's take a look to see what everybody else has here. How do you like to play pocket queens? Oh my god, here we go. How do you like to play pocket queens in this spot? Oh my god. And PCR Poker has a 10. This could get very, very interesting. I like Mikel's check here. The 10 is probably a good bet anyways. And PCR, if he got a bunch of aggression pressed into him, he has PCR actually let out for 30. Oh, he did, okay, perfect. You let the 10s lead out for you. And what do you do here with the King Jack of Diamonds? Meille siis jaetaan 2 rouvaa, flopin ollessa rouva 10-10, eli meillä on toiseksi paras käsi, mitä tässä tilanteessa voi olla. Mä lähdin checkin liikenteeseen, jonka jälkeen yksi pelaaja loi 30, sitten seurasi 2 maksua. Ja nyt me halutaan ehdottomasti lisää rahaa pottiin. Mä reissasin $125. Siitä syystä, että me halutaan lisää rahaa pottiin kympeiltä, jos jollain on ässiä, kurkoja, niin me ei haluta myöskään antaa ilmaisia kortteja tällaiselle käsille. Meillä ei ole positiota tässä kädessä, eli me joudutaan aina toimimaan ensimmäisenä. Ja strategiana on lyödä noin puolen potin lyönti tuon turnille tosi useilla korteilla. Ja sen jälkeen mukavilla ranautella me halutaan saada koko pino keskelle riverin mennessä. Saadaan ainoastaan 1 maksu. Tämä tilanne näyttää tosi hyvältä meidän käden suhteen. Nyt me vaan rukoillaan puhdasta turnia. Look forward to on that board. Paired board, your flush draw is severely impaired when two players are put. Oof. Oh my god. PCR gets saved, but that's an easy read for Mikel, maybe that there's a 10 out there and he's up against quads and only has 1 out. Turni on pakan kauheen kortti. Tässä ei ole muuta peliä kuin tsekata tällä hetkellä. Meidän vastustajalla on tosi paljon kymppejä. Ja joka tapauksessa nyt me ollaan tosi vaikeassa paikassa. Mitä me tietää meidän vastustajasta? Meidän vastustaja on ruotsalainen miljonääri, joka on asunut useita vuosia Vegasissa. Se on myös tämän paikan omistaja ja se on pelannut paljon Omahaa. Se on vähän aggressiivisemmasta päästä. Ja meidän vastustaja ymmärtää, että sillä on myös tosi paljon kymppejä tässä paikassa. Joten tässä on tää metalli. Ja meidän vastaaja potittaa turnin, eli meidän vastaaja lyö 350 tähän turnille. Ja me ollaan kauheassa tilanteessa, mutta se miten mä päättelin tän reaaliajassa on, että mä en voi kipata tätä kättä vielä, koska meidän vastaaja osaa bluffata oikeassa määrin. Jälkikäteen katsottuna, jos turni on 10 ja vastaaja lyö potin, niin me voitais varmaan vaan kipata tää käsi. Mä en näe mitään ongelmaa myöskään siinä, mutta joka tapauksessa tämä on aika nihkeä paikka reaaliajassa. Mä päädyin maksuun, koska musta tuntuu, että meidän vastaajalta voi vielä oikeesti löytyä tästä bluffeja. Irrelevant river, like always. And we got a 1.1k pot going. But
also you have to think about that dynamic that they're on the live stream, so Mike Mikel does not want to get bluffed. He does not. Here. Yeah, he does not want to get bluffed on the live stream, so it's a good time for PCR to take advantage of that, because PCR is, he knows that. He's going to shove. Wonder how much history they have here playing any four card games together. Meidän vastustaja työntää pinon keskelle riverillä, ja tää grafiikka on pikkasen väärin, mulla on oikeasti vielä noin $600 mun stackissa vähän reilu. Ja tää vahvistaa mun epäilyä siitä, että meillä on vastassa neloset. Nää rahasummat on meidän vastaajan kannalta täysin mitättömiä, mutta silti 1-3 tasoilla yli $1,000 bluffit on vaan todella harvinaisia. Joten pitkän tuskastelun jälkeen mä totesin, että me vastailu on vaan liikaa nelosia tähän tilanteeseen ja heitin kortit pakkaan. Ja onneksi me tehtiin oikea päätös riverillä. Mä näen myös paljon merittiä sille, että me voitais suoraan vaan kipata tää turni. Mutta tää on aika vaikea potti pelata joka tapauksessa. Seuraavassa kädessä, mitä katsotaan, tulee napilta avaus $15. Me ollaan isossa blindissa kahdeksassa suitilla ja mä päätän tehdä saman tempun, mitä aikaisemmin. Mä reissaan $65. Ja tää on vielä täysin sama vastustaja, mikä oli siinä aiemmassa kädessä. Ja niin kuin mainitsin, kun tätä temppua alkaa tekee liikaa, niin tässä voi olla vähän ikäviä seuraamuksia. Eli meidän vastustajat myös huomaa, että meillä ei välttämättä aina ole priimaa, kun me kolme petataan ennen floppia blindista. Joten pitkän mietinnän jälkeen me vastaajan tekee aika gangsteriliikkeen, työntää puolenkin on pinonsa keskelle. Relax now and he's right here. Is this a 5-bet ship or is he just showing how much he has? Yeah. Beans, this is a 4-bet ship with ace 8 off, shoveling 523 in the middle, actually ahead and dominating. Mikhail looks like he really wants to call actually. Ja me ollaan aika avuttomia tässä tilanteessa. Kahdeksassa suitilla me nyt tätä ei voida maksaa. Tää vaikutti niin olta peliltä, että mun vaan teki mieli gamblata tässä tilanteessa. Tuntuu, että sieltä voi löytyä liikaa just tämän tyyppisiä käsiä. Tai jotain pienempiä pareja, tai jotain suittareita. Mutta tää meidän käsi, kahdeksassa suitti, niin ei täällä voi tehdä $500 sizingia vastaan muuta kuin heittää pakkaan. Ja me hävitään jälleen yksi potti. Viimeisessä kädessä, mitä katsotaan, tulee avaus 15 taalaan ja sitä seuraa kaksi maksua. Me ollaan yseillä pienessä blindissa ja mä päätän ansottaa tässä kädessä, koska meillä on villipelaaja meidän vasemmalla, joka on kolme petannut tosi paljon ennen floppia. Mainostaa maksaa 15 taalaa ja ihanasti meidän suunnitelma toimii. Vasemmalta tulee kolme bettaus $45. Ja nyt me vaan toivotaan maksua muilta pelaajilta, jotta me päästään survasemaan meidän pinkka keskelle ennen floppia. Ikävästi muut vastaajat kippaa. Tässä tilanteessa meillä on yksi ainoa vaihtoehto. Me survastaan pinon keskelle floppia noin $200. Ja meidän vastaaja maksaa sen. Ja kysyy, halutaanko mennä kerran kahdesti. Jälleen mulle käy molemmat. Meidän vastaaja haluaa kahdesti, se käy hyvin. Ja me nähdään, että meillä on kasit vastassa. Ja tää on todella hyvä tilanne meidän kädelle. Ja nyt meillä on mahdollisuus saada vähän takaisin tämän tappiosta. Me myös flopataan setti ensimmäiseen pöytään, joten meidän vastaaja vetää käytännössä kuollutta. Ainoastaan takaoven suora pelastaa sen. Hieman ikävä ranautti ensimmäiseen pöytään tarkoittaa, että
me jotenkin onnistutaan häviämään lopetun setin jälkeen tää potti, ja me hävitään ainakin puolet tästä potista, ja tää ilta ei mene tällä hetkellä kovin hyvin. Etenkään kun toisen pöydän ikkunakorttiin tulee 8. Flopataan kuitenkin päistavoin suoraveto, saadaan pikkasen toivoa ja se toivo tapetaan eti turnilla. Me vedetään turnin jälkeen kuollutta. Ja pokeri ei ole kovin hauska peli tällä hetkellä. Päätökseen. Noin miinus 1300 dollaria muutaman tunnin striimin jälkeen. Ja tänään oli vaan brutaalia settiä. Ei oltu missään oikeassa. Me ajatukset oli aina pielessä. Meillä ei ollut kortteja, me juostiin huonosti. Ehkä pari tarpeetot peliä tuli myös tehtyä. Itse striimissä pelaaminen oli tosi hauskaa. Toi oli kunnon action pöytä. Se oli niinku todella hauskaa miellyttävää pelata tossa. Tänään ei vaan ollut meidän päivä, ei niinku missään muodossa. Yleisesti ottaa viime aikoina on mennyt tosi hyvin pelit ja en mä nyt voi valittaa, tässä on ollut tosi kuuma juoksu. Tää on välillä tämmöstä, ei auta, vähän ehkä tyhjä olo tällä hetkellä. Ja erittäin hauskaa oli kuitenkin pelata tossa striimissä. Jees. Get the fuck out of here! No way! I would never put him on 7 dudes.